Suomen historiasta löytyy koko joukko kipupisteitä ja löytyypä sieltä suoranaisia sokeitakin pisteitä. Eräs sellaisesta ei niin kunniallisesta vaiheesta maamme historiassa liittyy jatkosodan tapahtumiin, kun suomalaiset perustavat Itä-Karjalan alueelle keskitysleirejä. Mistä näissä oli oikein kyse? Mistä näissä leireissä oli oikein kyse? Ne perustettiin Mannerheimin alaisuudessa toimineen Itä-Karjalan sotilashallinto esikunnan määräyksestä jatkosodan alkuvaiheessa. Ensimmäinen leiri perustettiin lokakuussa Äänislinnan lähelle 1941, eli puhumme siis Petroskon kaupungista, jonka suomenkielinen nimi oli tuolloin Äänislinna. Keskitysleiri oli nimitys, jota näistä alusta alkaen käytettiin, mutta kun kansainvälinen tilanne kehittyi ja sanalla keskitysleiri alkoi olla kauniisti sanottuna negatiivisia mielikuvia herättävä vaikutus, niin vuonna 1943 niistä alettiin käyttää nimitystä siirtoleiri. Se oli tällainen imagosyistä tehty käsitteen vaihdos. Mutta huomionarvoissa on se, että vaikka niin Natsi-Saksalla kuin Suomellakin oli keskitysleirejä, niin nämä suomalaiset keskitysleirit eivät olleet mitään tuhoamisleirejä. Sinne ei koottu väestöä sen takia, että heitä ruvettaisiin siellä murhaamaan ja tappamaan, tai että heidät näännytettäisiin työllä tai mitään muuta vastaavaa. Ne olivat internointileirejä, joihin väestöä kerättiin. Tämähän ei ollut toisen maailmansodan aikana mitenkään poikkeuksellinen kuvio. Yhdysvallathan oli myöskin pistänyt pystyyn internointileirejä, jonne kerättiin japanilaistaustaista väestöä. Aivan puhtaasti kansallisuuden takia epäluotettavaksi koettua väestöä siellä kerättiin. Ja tästä itse asiassa oli myöskin näistä Suomen keskitysleireissä kyse. Nimittäin, kun suomalaiset sitten valloittivat näitä Neuvostoliitolle kuuluneita Itä-Karjalan alueita ja siellä sitten pistettiin pystyyn miehityshallinto, niin siellä sitten luokiteltiin porukka 3 tällaiseen ryhmään, siis alueväestö. Eli ensimmäisenä ryhmänä olivat tällaiset epäkansalliset ryhmät, eli tällaisia ei-suomen sukuista väestöä, ja heidän osaltaan todettiin, että heidän tämmöistään oleskeluaan sotatoimialueella ei voida sallia. Toisaalta sitten toinen ryhmä olivat tämmöiset poliittisesti epäluotettavat, jotka kuuluivat kuitenkin suomen sukuiseen ryhmään, eli kansalliseen ryhmään, eli esimerkiksi vaikka suomalais- ja karjalaistaustaiset kommunistipuolueen aktiivit olivat tällaisia poliittisesti epäluotettavia henkilöitä. Ja sitten tarvittaessa myöskin muut. Näihin niin sanottuun kansallisiin ryhmiin kuuluva väestö, eli suomenkieliset, karjalaiset ja muut suomensukuisia kieliä puhuvat, he saivat tällaisen vihreän oleskeluluvan niin sanotusti, jolloin heitä ei koottu sitten näihin leireihin. Eli leirit olivat varattu sitä varten, että sinne koottiin käytännössä siis venäläistaustainen väestö, muut ei Suomen sukuisiin ryhmiin kuuluva väestö ja sitten tällaiset henkilöt, joihin liittyy tällaisia yksilöperustaisia epäilyksiä esimerkiksi sen takia, että olivat kommunistipuolueen aktiiveja. Eräs toisen maailmansodan jälkeinen kysymys, jonka käsittely kertoo aika hyvin siitä, että minkälainen ilmapiiri ja tietynlainen denialismi Suomessa vallitsi, oli se, että olivatko nämä leirit perustettu Mannerheimin määräyksestä vai hänen tietäen, mutta ei kuitenkaan määräyksestä. No, historian tutkimus sitten 2000-luvulle tultaessa on osoittanut sen, että kyllä, Mannerheimin määräyksestä tosiasiallisesti nämä leirit pistettiin pystyyn. Sotilashallinnolla oli kuitenkin omasta näkökulmastaan katsoen ja kyllä ihan objektiivistikin katsoen tiettyjä järkeviä perusteita, minkä takia venäläisväestöä keskitettiin näille leireille. Nimittäin kyseessä oli tämmöinen sotilaallinen välttämättömyys, jota perusteltiin sillä, että jos siellä olisi ollut tuhansia ja tuhansia venäläistaustaisia ihmisiä, niin nämä olisivat voineet toimia puna-armeijan vakoilijoina ja informantteina, ja toisaalta sitten kun puna-armeija suoritti tällaista sissitoimintaa suomalaisten selustassa, lähetti vakoilijoita ja muuta vastaavia, niin tällainen väestö olisi voinut sitten auttaa ja myötävaikuttaa sissitoimintaan sekä sitten suoranaisesti tukeakin näitä. Eli ajatuksena oli se, että
ei olisi tällaista väestöpohjaa, jolla olisi lojaliteettia sitten Moskovan suuntaan ja joka voisi vihollista auttaa. Tämä oli sellainen sotilaallinen perustelu sillä. Huomioarvoissa kuitenkin on se, että tämä vallattujen alueiden väestö, niin suuri enemmistö siitä oli ei-taistelijoita, siis iän ja muun puolesta, siis lähes koko väestö oli lapsia tai alle 15-vuotiaita nuoria, vanhoja miehiä, naisia, koska asekelpoinen väestö oli otettu jo puna-armeijan riviin tai sitten painut siitä ja kautta evakuoitu tieltä. Mutta tämä olivat niitä sotilaallisia perusteluita, mutta toinen syy oli sitten se, että tässä oli käynnissä myöskin sen tulevaisuuden pohjustaminen, eli haluttiin siivota sieltä sitten alueelta sellainen väestö, mitkä eivät kuulu tähän suomalaiskansallisiin ryhmiin ja lähisukuihin, koska sitten sillä voitiin pohjustaa sitä tulevaa tilannetta, että aikanansa kun Suur-Suomi sitten on pystyyn pistetty, niin meillä on sitten tämmöinen etnisesti riittävän homogeeninen väestö myöskin näillä vallatuilla alueilla. Eli venäläistaustasta väestöä myös koottiin yhteen sen takia, koska heillä ei katsottu olevan mitään osaa eikä arpaa sitten tulevaisuuden Suomen valtakunnassa, ja tämä sitten puolestaan ratkaisisi sen kysymyksen, että miten nämä itäiset alueet, jotka olivat iät ja ajat olleet venäläisten ja suomalaisten välissä, ja niistä alueista oltiin taisteltu siellä Ruotsin vallan ajoista saakka, ja ajateltiin, että ikään kuin tämmöinen venäläismiehityksen aika sitten päättyy, ja nyt sitten nämä Itä-Karjalan maat palaavat sitten Suomen yhteyteen, minne nämä kuuluvat. Tämä oli siis tämmöinen propagandistinen ja nationalistinen näkemys siinä, mikä vaikutti tähän väestön kokoamiseen. Huomioarvoisa kuitenkin on se, että suurimmalta osin tämä Itä-Karjalan niin sanottu kansallinen väestö, eivät he suomalaisia minä vapauttajina tervehtineet, eikä se Suur-Suomi-aate siellä niin sydämiä sytyttänyt liekkeihin. Tämähän oltiin jo nähty sitten parikymmentä vuotta aikaisemminkin, kun näitä heimosotia käytiin ja suomalaiset osallistuivat sitten tuolla itärajan takana tähän Venäjän sisällissotaan, niin ajatushan oli siellä, että kun heimosotiin lähdetään, niin nostetaan sellainen kapina ja saadaan sitten nämä alueet irrotettua ja ne taistelevat itsensä osaksi suurempaa Suomea, mutta eihän siellä sellaista innostusta ollut, eikä parikymmentä vuotta myöhemminkään siellä sitten innolla vastaan otettu suomalaisia sotilaita. Olosuhteet näillä leireillä eivät olleet mitenkään erityisen hyvät, mutta huomionarvoissa on se, että eivät ne todellakaan mitään tuhoamisleirejä olleet. Meillä on verrattain luotettavaa ja hyvää tietoa tästä internointileirien kuolleisuudesta, ja se on laskettu olleen 3,75% tuona ajanjaksona. Kuulostaa aika korkealle nykynäkökulmasta katsottuna, mutta alueen väestön kuolleisuus oli sen 2,6% yleisesti ja Suomen alueella 1,3%. Korkeampia lukuja, jotka tietysti selittyvät sillä, että kun resursseista oli niukkuutta, niin sitten sitä priorisoitiin, eli Suomen alueet olivat tärkeämpi kuin Itä-Karjala, ja Itä-Karjalassa taas sitten nämä kansalliset ryhmät tärkeämpiä kuin leireille koottu väestö. Toisen maailmansodan vankileirien mittapuulla kuolleisuus kuitenkin oli alhainen ja kytkeytyy sitten siihen, että vuonna 1942 Suomihan oli nälänhädän partaalla ja Suomi tarvitsi sitten vilja-apua tuolta Saksan suunnalta ja Natsi-Saksa sitten loppujen lopuksi meidät siltä nälänhädältä myöskin pelasti, mutta tässä tilanteessa sitten se ruoka alkoi ensimmäisenä yksipuolistua ja loppua siellä, missä oli sitä väestöä, jonka elannon turvaamista ei pidetty niin tärkeänä. Tämä tavallista selvästi korkeampi kuolleisuus löytyy sitten Suomenkin osalta esimerkiksi mielisairaaloista ja vankiloista, jossa myöskin kuolleisuus nousee voimakkaasti normaalioloihin nähden. Eli voidaan oikeastaan todeta, että näillä internointileireillä ei olosuhteet olleet sen huonommat kuin muuallakaan vangitulla väestöllä, eikä siellä nälkää esimerkiksi käytetty väestön tuhoamiseen.
Mutta kuolleisuus kuitenkin joka tapauksessa nousi ja sitä osaltaan sitten nosti se, että lähtökohtaisestihan siellä oli tämmöisen nälänhädän näkökulmasta haavoittuvampaa väestöä, kun leireillä oli vanhuksia ja lapsia ja nuoria aikuisia tai aikuistuvia nuoria, niin tällaisille tietysti se nälkä on huomattavastikin vaarallisempi kuin parhaassa työiässä oleville. Leireillä tapahtui myös jonkin verran sellaisia julmuuksia ja väkivaltaisuutta ja väärinkäytöksiä. Tällaiset eivät kuitenkaan olleet näiden ohjeistusten mukaisia ja niitä myöskin siellä tutkittiin. 1943 tosiaan keskitysleirejä alettiin kutsua siirtoleireiksi, koska alkoi tulla niin sanotusti painolastia tälle keskitysleirisanalle. Ja näille leireille päästettiin sitten myöskin kansainvälisiä vierailijoita, esimerkiksi Punainen Risti, sillä oli pääsy tosi rajoitettu pääsy leireille ja tässä sitten näkyy vuodelta sodan lopulta kuva, jossa on sveitsiläisiä vieraita sitten tutustumassa yhteen näistä leireistä. Tällaisilla vierailuilla haluttiin osoittaa maailmalle se, että ei meillä ole kyse mistään sellaista leiritoiminnasta kuin mitä nuo natsit siellä toisaalla harrastivat. Tässä vaiheessa sitten viimeistään valot syttyy jokaisella, joka on yhtään itänaapurin propagandaa ja touhua seurannut. Siellähän on nyt viime vuosina paljon retosteltu sillä, kuinka suomalaisilla oli raakoja keskitysleiriä tuolla idän suunnalla. On myöskin niin kuin propagandassa käytetty hyväksi näitä Stalinin vainoissa kuolleita, syytetty heidän kuolemastaan niin suomalaisia ja niin edelleen. Mutta onko tämä aivan tyhjänpäiväistä propagandaa, mitä tämä itänaapuri oikein harrastaa, vai onko siellä kenties sittenkin jonkinlainen totuuden siemen? Leirit tosiaan, mitä Suomen hallinnon alaisuudessa perustettiin, niin internointileirejä harrastivat myöskin nämä amerikkalaiset. Ja kun katsotaan käytettävissä olevat resurssit ja toisen maailman olosuhteet, niin ei se leirien elinolot olleet mitenkään erityisen kurjat, niin mikä ihme tämä homma on? No itse asiassa, jos suomalaisessa historiatietoisuudessa nämä Itä-Karjalan keskitysleirit ovat yleisesti sellainen vähän unohdettu juttu, mitä ei halutakaan muistella, niin erityisesti tämän leirijärjestelmän piiristä löytyy sitten sellainen osa-alue, jota muistellaan ja muistetaan vielä vähemmän. Nimittäin. Tässä on 3 SA-kuvaa, joissa näkyy sodan aikaisia neuvostoliittolaisia sotavankeja suomalaisten hallussa. Eivät nuo olosuhteet tuon perusteella nyt kauhealle näytä, mutta itse asiassa tämä sotavankien kohtelu, se on sitten toinen tarina. Suomalaisten vangiksi jäi vähintäänkin noin 67 000 neuvostoliittolaista sotilasta, ja näistä suurin osa sijoitettiin erilaisille vankileireille. Ja näissä olosuhteet olivat nimittäin kurjat. Jos ajatellaan sitä, että hankalassa tilanteessa tosiaan priorisoitiin Suomi Itä-Karjalan edelle, kansalliset väestöt sitten Itä-Karjalassa taas näiden siirtoleirien vankien edelle, niin pahnan pohjimmaisena olivat sitten nämä neuvostoliittolaiset sotavangit, ja heidän kuolleisuutensa oli kovaa. 67 000 tai vähän enemmän näitä vankeja oli, ja heistä vähintään 19 000 menehtyi vankileireillä nälkään ja sairauksiin, ja korkeimmat realistiset arviot ovat noin 22 000. Tämä tarkoittaa sitä, että 1/3 suomalaisten haltuun päätyneistä sotavangeista menehtyi näillä leireillä, ja suoraan ammutuiksi tuli noin 1000 heistä. Itse asiassa, kun katsotaan sitten tätä sotavankien kohtelua, niin siitä jotkut tutkijat ovat esittäneet sellaisia näkemyksiä, että tässä jo lähestytään sitten sellaista kansanmurhanomaista toimintaa. Edelleenkään nämä eivät olleet tuhoamisleirejä, mutta näiden leirien todellisuus oli jo sellainen, että ruokaa oli yleisesti kroonisesti liian vähän saatavilla ja vangeilla teetettiin töitä, terveydenhuolto oli huonoa, infektiosairaudet levisivät ja heikossa kunnossa olevaa vankiväestöä kuoli sitten sairauksiin, jotka eivät muissa olosuhteissa olisi olleet niin vaarallisia.
Tässä jo lähestytään sitten sellaista, että jos nyt ei varsinaisesti ollut tarkoitus nälällä ja työllä tappaa, niin puutteellinen, yksipuolinen ja liian vähäinen ravinto yhdistettynä vaikeisiin olosuhteisiin tosiasiallisesti sitten tuottamuksellisesti johti kuolemantapauksiin. Ja toisin kuin näillä internointileireillä, niin vankileireillä myöskin sitten vanginvartijoiden ja muiden väkivaltaisuus ja sen sellaiset ei niihin juurikaan puututtu. Tämä sotavankien kohtelu, se oli julmaa ja raakaa ja kolmannes menehtyi ja osa tutkijoista tosiaan on kuvannut tätä ilmiötä sellaisena, että siinä jo oli sitten tällaista niin sanottua ryssävihaan kytkeytyvää kansanmurhanomaista toimintaa. No oli miten oli, niin lopputulos kuitenkin oli se, että noin 20 000 vankia menehtyi, ja tämä on osaltaan sitten siinä, mihin se venäläinen propaganda niin kuin nojaa, että vaikka näiden siviilien leireillä se kuolleisuus oli ikään kuin ymmärrettävällä tasolla, niin tämä sotavankien kohtelu, se oli raakaa ja julmaa, kuolleisuus korkea. Toki kriitikko sitten huomauttaa sen, että venäläisten vankileirit kyllä olivat sitten vielä jo ihan oman lukunsa sitten jopa näihinkin verrattuna. Ja näin loppusuoralla sitten eräs tunnetuimmista valokuvista, jos googlailee suomalaisista keskitysleireissä, tämä hyppää silmiin ensimmäisenä, jos on jossain lehtiartikkeli, niin tämähän siellä kuvituskuvana kovin usein on. Tai aikanaan, kun 1944 sitten puna-armeija tuolla idässä eteni ja suomalaisten väitetyistä kauheuksista levitettiin sitten propaganda ja niin edelleen, niin tämäkin kuva sitten levisi. Tämä on itse asiassa lavastus. Kuten kovin moni muukin toisen maailmansodan tunnetusta valokuvista, niin tässäkin kyseessä on lavastus. Ei tosin aivan puuta heinää keksittyä. Nämä lapset tässä kuvassa ovat toden teolla vankileireillä olleita, ja tässä näkyy suomalainen leiri tai pätkä siis leiriaidasta, mutta tässä tilanne on jo se, että neuvostoliittolaiset ovat alueen ottaneet haltuunsa ja vapauttaneet leirin vangit, mutta sitten propagandatarkoitusta varten sitten vielä koottiin lapsia piikkilanka-aidan taakse, että saadaan oikein näyttävä otos ja propagandamylly vettä lisää. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässäpä sitten lopuksi tuttuun tapaan videoita, jotka kytkeytyvät näihin jatkosodan tapahtumiin ja siihen historialliseen kontekstiin, ja suosittelen niistä kyllä oikeastaan mitä tahansa avartamaan käsitystä Suomen historiasta. Kiitoksia, laittakaa kanava seurantaan.